Voimamieskisan kaikki lajit olivat kadunmiehelle yhtä kaukaisia kuin bumerangin heitto. 5,5 tonnin painoisen auton vetoa, 25 kilon lukon riiputusta suorilla käsillä, lähes 1,5 tonnin painoisten rattaiden nostoa, autojen kaatamista, 100 kilon painoisten tynnyreiden kantamista sekä säkkijuoksua voimamiesten tapaan. Mutta jos olivat lajit erikoisia, niin aivan pystymetsästä eivät olleet kilpailijatkaan. 2 alkukisasta oli kummastakin blokattu 3 riskeintä, ja lisäksi voimakisojen Grand Old Manit Ilkka Nummisto ja Markku Suonenvirta olivat itse oikeutettuja. Mutta tässähän on isolla H:lla kilvan erikoisvieras, miehistä parhain, 4-kertainen maailman vahvin mies, John Paul Sigmarsson, viikinki Islannista, jolle mikään inhimillinen ei tunnu olevan vierasta. Viimeksi Joni voitti MM-tittelin viime vuonna juuri täällä Joensuussa, ja suomen kielikin kääntyy jo kummasti. Saatana! Tosin sympaattinen mestari osaa suomea sellaisiakin sanoja, jotka kuvaavat paremmin miehen todellista perusluonnetta. Joni kertoi jo 5 vanhana päättäneensä, että hänestä tulee vahva kuin tarinoitten viikingeistä. Hänen mielestään alle 90-kiloinen mies ei vielä mikään mies olekaan. Maailmankisat haastoi miehen kädenvääntöä, jossa mestari oli tällä kertaa niukasti parempi. Itse kilpailu meni konkareitten piikkiin. 6 lajista Ilkka Nummisto voitti 3, Markku Suonenvirta 2 ja John Paul Sigmarsson 1. Tasaisen varmasti joka lajin selvittänyt Sigmarsson kuitenkin voitti kokonaiskilpailun, mutta Suomen mestaruus oli jo sitten korkeaa matematiikkaa, niin korkeaa, että loppujärjestys selvisi vasta parin päivän kuluttua. Ensin julistettiin voittajaksi Markku Suonenvirta, mutta 3. tarkistuksen jälkeen voittajaksi saatiin Ilkka Nummisto. Miehet olivat tasapisteissä ja laskua sekoitti kilpailun ulkopuolella voimailleen Sigmarssonin pisteet. Joka tapauksessa Suomen vahvin mies on Ilkka Nummisto, joka taas näytti nuoremmilleen, kuka on miesten mies. Mä pyrkisin vaan, että mä voitan joka osakilpailu, en voittanut kukolla. Miten sä jaksat 1-2 olla tuolla keulilla näissä kilpailuissa? Onko se niin hyvä vai onko nämä nuoremmat niin huonoja? No mun täytyy sanota se, niin kuin äsken mut kysyttiin, josta kuka voittaa ensi vuonna, mä sitten mä voitan. Et mä tykkään tästä hommasta, tää on mun elämäntapa ja nyt oli ainoastaan pieni pelko, että viikko takaperin viimeistelyharjoituksessa mä loukkasin vasemman jalkani reiden ja jotenkin mun täytyisi juosta aika hiljaa, mutta onneksi se riitti toisen. Et tuossa auton kaadossa mä menetin muutaman pisteen, koska mä en uskaltanut mennä kuin puoli vauhtia sen. Tuleeko tässä paljon onnettomuuksia, loukkaantumisia? Joka kilpailussa tulee yleensä aina. Mutta niin nyt kun tulee vanhemmaksi, niin osaa eliminoida nämä kaikki pojies, nämä pienet väärät liikkeet. Sen takia sä vieläkin näytät nuoremmille liikkeet. No mä pyrin, en mä täytä kuin 47 pari viikon päästä, että ei tässä nyt niin vielä jääkäs olla. Et sulla on tukka takana, mutta elämä edessä. Niin, ja sit sanotaan aina sillä tavalla, että ei tukka järki pysy samassa päässä. Minkä luonteisia miehiä ovat sitten maan vahvimmat? Voima on näköjään sukuvika Nummiston suvussa, joka oli kilvassa edustettuna 2 polvessa. Perheen pää on tietty paras arvioimaan, ovatko vahvat miehet niin hurjia kuin miltä näyttävät.
Mitäs kun teillä on noin monta voimamiestä perheessä, niin käyttääkö ne paljon voimasanoja? Ei, ne on tosi kilttejä. Saatana. Tiukan paikan tullen voimamiehiltä irtoaa voimasanakin, mutta vaimo väki tietää, miten tilanne otetaan taas hallintaan. Sanopa Markku, onko kukaan ikinä haastanut riitaa sun kanssa? Voi, varmaan monikin, mutta mä en ole koskaan niitä osannut sillä lailla vakavasti ottaa, kun mielestäni asioita ei ratkota sillä lailla. Mä oon niin kuin enemmän leikkinä pitänyt niitä asioita.